Hyökätään suoraan padel-asioihin ja aloitetaan Premier Padel Studiolla. Premier Padel Studio. No niin, tervetuloa mukaan. Kyllä. Tällä viikolla Premier Padel P2-tason kisa pelataan ensimmäistä kertaa Saksassa. Siellä on suunnattu semmoiseen kaupunkiin kuin Düsseldorf, joka sijaitsee siellä länsiosassa. Eikö Saksassa, onko VPT:tä pelattu kumminkin? On, joo. Silleen, että toi huippupadeli on tuttu. Itse asiassa 2023 pelattiin VPT Germany Padel Open siellä. Joo. Mustat matot, Bossi oli siellä. Niin olikin, aivan. Ja viime vuonna piti pelata niin. Premier Padelia, mutta se Saksa peruttiin sitten ja nyt ne on saanut täksi vuodeksi siellä homman kondiksi. Ja turnaus on siellä jo alkanut, karsintoja on pelattu ja nyt siellä pelataan maanantai-tiistaina. Pelataan ekaa kierrosta naisissa ja miehissä ja siitä pikkuhiljaa eteenpäin. Mutta kauden 16 kilpailu, osakilpailu ja 7. P2-tason turnaus. Ja se pelipaikka siellä Düsseldorfissa on tämmöinen Castelló Düsseldorf, monitoimiareena, mihin mahtuu semmoinen 3500 katsojaa. Ja siellä on koripalloa, käsipalloa, konsertteja, että se on tämmöinen monitoimiareena tosissaan. Sä otit tuohon vähän tuollaisen espanjalaisen lähestymisen tuohon Castelló. Castelló, mä en tiedä miten se saksaksi lausutaan, Castelló. Niin, no joo, kyllä. Vähän niin kuin se juusto, eikö semmoinen ole? Joo. Niin. Se on Castelló Hautamäki. Castelló Hautamäki. No sieltä se varmaan nimi juontaa juurensa. Niin mut joo, ja ootteko käynyt Düsseldorfissa? Oon käynyt itse asiassa, kyllä. Se on semmoinen, en mä nyt siitä tiedä muuta, semmoisen noppitiedon tiedän, että siellä on Euroopan kolmanneksi, vai onko jopa maailman kolmanneksi, Euroopan kolmanneksi suurin tämmöinen japanilaisyhteisö, yli 6000 japanilaista. Eli onko Lontoossa ja Pariisissa vai isompi? Oho, siellä, en ole kuullut. Niin, Keijo vanhana Japanin kävijänä ja dikkarina. Niin, kyllä, niin siellä on sulle. Nyt on mennyt ohi kyllä. On mennyt. Joo, siellä jossain on. Sitten aikaero Saksa, Suomi on 1 tunnin edellä, eli vähän samaa kuin siellä Espanjassa oltiin, mutta tämä on vielä helppoa. Siellä jossain on. Nämä on niin pieniä, ei semmoinen isompikin yhteisö, niin se katoaa tonne. Ne on siellä aika jossain tiiviillä omalla alueella, että ne ei ole 6000 japanialaista ympäri Düsseldorfia, niin se hukkuisi.